Moi doja helkutin hyvää juhannusta vaan kaikille sinne ruudun toiselle puolelle. Ja tosiaan, juhannusaattohan se on. Okei, ei vielä tähän aikaan. No joo, juhannusaatto. Niin, tää juhannus, tää keskikesän juhla, jolloin viina, kalja, nämä kaksi asiaa haisee joka puolella Suomea. Okei, toi oli pikkasen liioittelu toi. Näin nyt sentään haise. Sentään niinku ympäri Suomessa sillä, että joo, täälläkin joo haisee. Joo, viina haisee. Sille keskikesällä joka paikka sille. Joo, Jägermeister. Jägermeister täällä tuoksuu. Joo. Sitten kaikkea muuta tällaista. No, eipä välitetä siitä sitten, että puhutaan vähän millaiset on meikäläisellä on ollut nämä niin nämä juhannukset. Meikäläisellä ei ole ollut mitään niin kuin hyviä tai sille kauhean niin kuin erikoisia juhannuksia. No, on ollut tietenkin hyviä juhannuksia, mutta ei ollut mitenkään erikoisia. Silleen, että olisi voinut niinku vaikka niinku sille kunnolla niinku mitään vai luja tai muuta. Mut kuitenkin on ollut semmoista ihan hyvää juhlaa. Juhlameininkiä on ollut. Ja yleisesti me ollaan perheen kanssa oltu tuolla, no meillä on Vaalassa semmosessa Otterman nimisessä paikassa siellä Vaalassa. Siellä Vaalan kunnassa, niin siellä on semmoinen kuin Oterma, ja siellä meillä on mökki. Tai, no itse asiassa on mökki vielä, tai sitä mökki päärakennusta siihen mökille ei ole vielä rakennettu. Et meillä on, kuitenkin meillä on siellä saunatupa, jossa voi oleskella silleen, että siellä voi nukkuu, tehdä kaikkea jotain, jos on tylsää, jos vaikka sataa, niin voi mennä sinne sitten. Ja kaikkia muuta tällaista, mitä nyt on erikoista. Ja on meillä tietenkin siellä retkisänkyjäkin sitä varten, että meillä on siellä pystyy, niissä sitten pystyy nukkuu. Ja siellä taisi olla muistaakseen niin, patiat, tyyny, peitot. Tyynyt, peitot, kaikki taisi olla siellä valmiina. Joo, sieltä en nuttu uudestaan. En muista, mikä nyt on tilanne tällä hetkellä. Mutta tosiaan, meillä on ollut yleensä semmoinen juhannus, että me ollaan oltu siellä niinku, joko siten, että me ollaan oltu siellä ainoastaan juhannusaattona, niinku sille aamusta lähdetty illalla takaisin. Sitten me ollaan niinku tehty sittenkin, että ollaan oltu kummatkin päivät, eli juhannusaatto ja juhannuspäivä ollaan oltu siellä mökillä. Ja viime vuonna meillä oli siten, että me oltiin siellä sekä juhannusaatto ja juhannuspäivä. Ja sitten vasta juhannuksen jälkeisenä sunnuntain, eli siis juhannuksen jälkeinen päivän niin aamulla tultiin sitten takaisin tänne Ouluun. Joo. Mä oon siinä vaiheessa silloin kyrsi, kun just silloin sattui tulee telkusta toi Tim Burtonin Batman. Mut onneksi mulla oli sen nauhalla. Ja mulla on varmaan vieläkin se muuten. Et ihan jees. Ja muutenkin tämmönen juhannus, niin ei oo mulle ollut mitenkään silleen, että no, mulla on niinku alkoholin käytöstä, joo. 17 vuotta alkoholitta en oo, tai silleen, että 17 ekaa juhannusta ei yhtään alkoholia meikäläiselle. Et semmoset ihan selvät oli silloin. Sitten kun 18-vuotias, silloin kun täytin 18 vuotta ja silloin juhannus, niin ootapa. Silloin taas
olla siten, tota noin, että me oltiin tota noin mun kummitäni niin siellä mökillä, tai se ei ollut niiden niinku oma, niiden rakentama mökki, vaan se on niiden omistama mökki, että ne oli ostanut ne tota noin toisilta sukulaisilta tota noin sen mökin. Ja siellä me oltiin myös silleen juhannusaattona, oltiin siellä illalla. Niin, se oli mielenkiintoista siellä olla. Oltiin siellä tosi mukava. Siellä vähän oli makkaraa, paistettiin ja mitäköhän muuta siellä oli tarjoiltavaa. Jotain hyvää oli. Poisku. Olisiko ollut poiskuukin siellä? Joo. Ja oli tietenkin herkkuja siellä. Taas vähän silleen, että yleensä nämä juhannukset on ollut tietenkin herkuttelu. Et silloinkin oli kyllä siellä. Kummitäni niin mökillä niin oli tietenkin herkuttelua ja kaikkea muuta tällaista, mutta valitettavasti tänä vuonna on nyt vähän erilaista, että mainitaan, että kunnon, tai palataan kohta takaisin asiaan, mä otan tämmösen sivujutun tässä, että tää oli tää, että kunnon suomalainen se pitää niinku juua kunnon kännit aina juhannuksen ajan krapulassa sitten. Mä en muista, miten se meni tarkalleen se juttu. Miten se Himsbloksin, toi Petri Himme on kertonut sen, mut jotakin siihen suuntaan. Niin sitten, että jaa, mä en oo sitten kai kunnon suomalainen, kun mä en oo koskaan juonut kännejä. Mä en oo siis oikeesti, siis tää on nyt ihan tosiasia, mä en oo koskaan juonut känniin asti, että tai silleen, että mä oon siihen herännyt sitten seuraavana aamuna krapulasta jostain. Ja mä oon oikeesti ollut aika lailla niinku tämmönen selvinpäin ollut. Vaikka on 19 vuotta, niin kyllä sitä selvinpäin yleensä on ollutkin, että kun ei sitä taho niinku juua yhtään, niinku vaikka onkin 18 ja silleen, että jee, nyt saa niinku kalia. Niin mä en juo. Mä en siis juo kaljaa, viinaa. Mä en juo viinoja ollenkaan, mut kaljoja ja näitä lonkeroita ja näitä muita, tai vähän miedompia, näitä niinku alle 22%, niin mä en juo niitä niinku silleen, että haluu sitten kännissä olla niinku silleen. Vaan mä juon yleensä niinku maun takia, että se on se, niinku se maku mulle niinku ollut semmonen aika tärkeä juttu. Mutta valitettavasti nyt tää alkoholi on vähän jäänyt myös sivusuun nyt viime aikoina, kun on ollut tätä herkutonta, niin jättänyt vähän alkoholiikin sitten siinä samassa pois. Et silleen, mut kuitenkin, että mä en oo mikään niinku kauhea juomaveikko, että et pyhät joko pari olutta tai pari lasillista viiniä kaikkea tällaista. Että mitä tarkoitan. Niin juhannuskin, mulla on tänään vuonna valitettavasti selvinpäin. Tulee olemaan juhannuskin. Ja muutenkin kun on herkutta, niin se on sitten vähän inhottavaa, kun sitten aletaan sitten kysellä, että maistanut vähän sitten, enkä maista. Silleen herkkuja kohtaan. Niin se on sitten siinä se pikkuinen ongelma, että varmaan tulee ehkä silloin juhannuksenakin vähän silleen semmosia kyseltyjä. Mutta mulla on tässä omia juhannusherkkuja, nimittäin täällä Oulussahan on semmonen liike kuin Kuudes maku. Sieltä löytyy kaikki on vähän erikoisempaa. Sieltä löytyy, mitäköhän sieltä olisi löytyy. Sieltä ainakin löytyy tosi paljon erilaisia pähkinöitä. Sitten suklaapäällysteisiä, eli maitovalkoja. No mä en tiedä, onko se, sanotaanko valkosuklaa vai jogurtti niin kuin päällysteisiä. On näitä, niin kuin näitä hedelmiä, lakuja ja kaikkea muuta. Siellä oli myös kuiva hedelmiäkin.
Ja suuri osa muuten niistä pähkinöistä on maustettuja pähkinöitä silleen, että paahdettuja ja sitten heitetty jotain maustetta sinne sekaan. Niin. Täällä on mun juhannusherkku. Näkyyköhän sinne kameraan jopa? No, nyt on hyvä kulma. Siellä on mun juhannusherkut nyt tänä vuonna. Elikkä siis siellä pitäisi olla manteli ja hasselpähkinä ainakin näkyy siellä. Ja sit siellä pitäisi olla vielä toi cashew-pähkinöitäkin pitäisi vielä olla siellä jossain. Niin, näillä herkulla sitten juhannukseen mennään. Tää on tosi kätevää, kun suosittelen aika monia, jotka on niinku silleen herkuttamalla tai muuten, ei syö ollenkaan herkkuja, niin mä suosittelen teille pähkinöitä niinku silleen naposteltavaksi. Pähkinät on tosi hyvin naposteltavia, varsinkin kun ne on sellaisia maustamattomia pähkinöitä, että ei yhtään niinku suola, ei niinku suolapähkinätkään silleen, ne on niinku silleen, mitenkään kauhean, ne on vaan suola ja kaikkea muuta. Mutta tämmöiset ihan tavalliset pähkinät ilman mitään suolaa, niin tosi hyviä. Ja kannattaa katsoa sitten. Lidlissä löytää muun muassa semmoisen Royal-sekoituksiin. Mä en muista, olisiko se ollut joku Royal Nutsia. Ja noin Nutsia. Semmoinen Royal Nuts-sekoitus. Se oli se, että siellä on monta erilaista pähkinää sekaisin siellä pussissa. Ja sitten jos haluaa niinku erillisiä, niin totta kai niitä löytyy erillinen, että cashewlle oma pussi. Sitten tämä on. Oliko millekään muulle? Joillekin pähkinöille taisi olla erilleen. Silleen niinku täysin tavallisia pähkinöitä. Niin maapähkinöistä taitaa löytyykin semmosia ihan normeja, mutta ne on kuorellisia. Nää on siitä käteviä, nää on kuorettomia. Muutenkin. Mut palataan nyt takaisin tähän juhannukseen vielä. Yleensä juhannuksen aikaa se on hyvä niinku itelläkin varmaan heittää sitten talvitukki menemään. Et vois kyllä tietenkin mökillä tietenkin sitten kun tässä juhannuksena niin heittää sen talvitukin menemään, niin se on mielenkiintoista. Se olisi mielenkiintoista. Se olisi ihan jees. Siinä vaiheessa se olisi jo talviturkinkin jo pois. Mulla viime vuonna venähti sen talviturkin meneminen johonkin heinäkuuhun asti. Heinäkuun loppuun asti meni sekin homma. Mut joo. Sitten vielä niinku yleisestikin tässä juhannuksena, niin juhannus on niinku sellaista, että herkuttelu ja kaikkea muutakin tällaista vähän erikoisempaa. Ja me ei olla koskaan tehty mitään niinku suurta kokkoa. Tai sit meidän perhe ei ole mitään niinku suurta juhannuskokkoa tehnyt. Mut on tullut kyllä käytyä sitten katsomassa tietenkin juhannuskokkoja. No tosi hienoa noin juhannuskokotkin silleen, että pystyttää johonkin niinku rannaan, järven rantaan siellä sitten bongaile siellä sitten sitten kiikareilla vaikka esimerkiksi voi bongailla siellä ja sitten kaikkea tällaista ja muutakin. Niin se on jees. Se on mielenkiintoista niinku katsoa niinku näitä juhannuskokkoja kun ne palaa siellä. On päässyt itsekin kattoon lähelle, niin pitäisi varmaan katsoa, jos ottaisi myös vähän valokuvia taas juhannuskokosta, jos siellä olisi juhannuskokko, kun siellä taas sukulai, siellä niin kuin mun kummitäni, niin kuin siellä juhannuskokkoa poltettaisiin. Se olisi mielenkiintoista taas nähdä semmoista. Joo. Et meillä on taas niin kuin silleen, että lähdetään taas mökille ja velikin on nyt tulossa matkaa taas pitkästä aikaa, kun eihän se on varmaan ollut nyt vähän aikaa tuolla mökillä, toi velikään. Et mukava saada siitäkin sitten vähän seuraa. Ja muutenkin niin kuin on tämmönen
nyt vietetään niinku tällainen yhteinen perhejuhannus. Ja itsellä valitettavasti kyllä selvä juhannus ja omia tällaisia pähkinöitä syön sitten siellä mökillä. Et noin, mut saa sitten syö kaikkea herkkuja. Mut joo, ei kai siinä midistä. Et tota noin, pitäkää nyt oikein hyvää juhannusaatto. Ja tota noin, huomenna taas sitten vähän lisää höpinöitä. Toivottavasti me ollaan jossain mettässä käveleis. Jos ei olla missään metikossa käveleis, niin ollaan sitten taas täällä. Tai sitten jossain muuallakin täällä ympäri taloa. Mut hei, mun puolesta oikein hyvää juhannusta vaan sinne suuntaan. Ja ei muuta kuin ottakaa kohtuudella, niin kuin Kriketski aina sanoo. No, joku voi vetää tietenkin överiksi. Mut joo, oikein hyvää juhannusta vaan teille kaikille. Huomiseen.